No niin, terve, terve. Meitällä se nimi on Jonttuloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on Jonttuloksin joulukalenteri. Jonttuloksin joulukalenteri 19 luukku. Joo. Tai hashtag, niin. Ajatellaan. Tänä on viimeinen adventti ja tänä tulee viimeinen adventti striimi. Ja joo. Enää on näin paljon enää luukkuja jäljellä. 1, 2, 3, 4, 5. Löytyis heti. Joo. Kohta jo pitää taas joulu. Että joo. Tätä mä just sanoin, että tämä on rekki mennyt. Mutta joo, kai tämä joulu vielä menee. Viimeistään 24. päivän jälkeen. En käy näinä tonttuna. Että joo. Mutta joo, se oli sitten moro.